Get ready with me! Mulla on nyt sitten meidän tää salisyylihappo kasvavesi. Mä laittaudun siihen magneettikuvaukseen. Jännittää ihan älyttömästi. Wish me luck, että mä pystyn mennä. Mulla on siis ihan sairaan kovaa tämän paikan kammo. Ja viimeksi kun mä yritin mennä magneettikuvaukseen, niin mä oon sieltä paniikissa itkien lähtenyt pois. Enkä sen koomin pystynyt menemään. Mutta tässä on nyt meidän salisyylihappo rakkohauru kasvovesi. Tää on muuten kätsy tällainen suihke. Tässä on pohjana lehmuksen kukkavesi, mistä tulee tämmönen ihana lehmuksen kukkatuoksu. Se on joskus vähän voimakkaampi se tuoksu, joskus vähän miedompi, riippuen tietenkin aina sadosta ja näin poispäin. Niin kuin luonnollisissa ainesosissa luonnollista on, että tuoksu ja väri vaihtelee erään mukaan. Se riippuu monesta eri asiasta. No sitten on tää C-vitamiiniseerumi, mitä mä eilen testasin siis ekan kerran. No tää on mun mielestä vähän niinku turhan ehkä litkuu mun makuuni, mutta eilen kun mä laitin pelkkää tätä seerumia illalla, mä en laittanut mitään muuta tuotetta, niin voi jestas, kun mun iho oli siis aivan totaalisen sileä. Että todella sileeksi tekee ihon tää. En osaa mihinkään väriasiaa vielä sanoa yhden käyttökerran perusteella, ja kesällä se voi olla muutenkin vähän hankalaa, koska kesällä ollaan paljon, anteeksi mä heilutan vähän kun mä avaan tätä, ollaan paljon auringossa, niin iho tietty punottaa sitten sen mukaan hiukan enemmän ja vähemmän. Laitetaan ensiksi tonne otsaan. Tää on tämmönen, mitä jonkun aikaa saa levittää, mutta sitten kun se imeytyy, niin se on sitten tosi nopea ja tosi kuiva, että se ei jätä semmoista mitään tahmeet tai limasta pintaa, vaan siihen on sitten tosi mukava levittää voide päälle, kun se on imeytynyt tonne. Mä en itse tykkää näistä pipeteistä, koska mun mielestä ne on epähygieeniset. Varsinkin jos koskettaa sen pipetin kanssa kasvoja, niin kuin mäkin nyt tuossa äsken tein. Eli mä tykkään pumppupullosta seerumissa enemmän, koska mun mielestä se on hygienisempi. Ja se hygienia on aika tärkeää, että se tuote säilyy sen koko säilyvysajan niin hyvin, koska jos sinne menee hirvittävästi bakteereja vaikka iholta, niin otsa on ihan totaalisen kuiva jo. Eli se meni noin Sitten nyt mulla on tää ruusufinnivoide, mikä on lanseerattu tässä, hetki mä avaan, mikä on lanseerattu tässä ihan viikko sitten tai jotain. Ja tää on tämmönen ihoa rauhoittava, punotusta rauhoittava. Otsa ensin, nenä